Kruklankki. Miksi täällä on vettä? Miksi tää on 23 kilometriä? Voi vittu. Oi vittu. Tuo endurance race. Katsotaan, kenen alta pärjää loppuun asti. Ja tilanne on se, että nyt tulee aurinkoa silmiin. Ei. Mä en puuhun, niin on sitten siinä. Ai vittu! Vitun koppakorjalle lähtee kotiin. Katsotaanko rouvaa. Ei vittu lehmiä! Ai! Sinun! Tässä on käännös. Tässä on toinen käännös. Tossa on muuten 4. Varrossa on... Ei! Tasa! Aiku mä menen ohi tästä. Ei vittu! Tossa mun aika voittaa. Mun auto pyörähti ympäri. Apua! Mä oon puussa. Vittu heinäpaali! Minkä? Unohtui jotenkin ehkä. Ei! Älä ohjaa sinne katsomaan. Sitten kun meni, sitten on kyllä Älä sut sovi! Ei vittu! Paina niitä vaihteita, Urpo! Mun ei tarvitse tää auto tietää mihin mä haluan mennä. Ja mä tiedän, että se nyt ei... pojat lähti! Nyt lähti. Hei, mä löysin ne viinipellot. Eiku vittu. Mitä vittua sä teet? Oi vittu! Auto veti nokalle. Ja uudelleen mä... Oi, nyt on puhtaa. Noniin. Vittu! Vittu! Oi, mä olin kahden renki. Tosta. Ei, näin. Tuutte mua 2,5 minuuttia jäljessä. Rupaa kiinni! Vittu mun auto on... Se on tässä nurkan takana. Ei vittu, me menettiin kaikki siihen. Sami voitti mut. Ei voittanut. Vittu! On toisena, holy shit! Ai saatana. Ensimmäinen kerta kun mä en oo viimeinen. Ensimmäinen kerta kun en oo viimeinen.